No, mä halusin opiskella fysioterapiaa, koska tämä niinku yhdistää sellaisen ihmisläheisen työn ja sitten myös tämän liikunnan, mitkä on mun mielenkiinnon kohteita. Ja lisäksi mun äiti sanoi, että musta olisi tosi hyvä fysioterapeutti. What are some group sizes and what do you think of them? We have small group sizes of about 18 to 20 students, and small groups means more individual guidance, more practice time, and better learning. Perfect for a hands-on practice in a degree like physiotherapy. Why did you choose to study physiotherapy? No, mä valitsin fysioterapiaa, kun mä tykkään ihmisestä ja liikunnasta ja tää koulutus yhdistää itsellä kaksi tärkeää asiaa. Miksi sä valitsit Pori opiskelijakaupungiksi? No, mä puntaroin vähän kahden kaupungin välillä ja sitten mä kysyin Jodelissa, että millainen Pori on kaupunkina ja että millaista täällä opiskella. Ja sitten siellä oli vastauksia, että tämä on tosi laadukas opetus täällä SAMKissa ja että Porissa on edullista asua, niin sen takia mä tulin tänne. Where is Pori located? Pori is a small city in the west coast of Finland, 2.5 hours from Helsinki and about an hour and a half from Turku. It is popular for its beautiful Uthari beach, concerts like the Pori Jazz Festival, and SAMK. It is a mix of nature, culture, and calm vibes. Tervetuloa SAMKiin!